No niin, sitten on video numero 2. Eli mun lähtee tuolta nuoresta männystä nyt yksi talja, mikä menee tonne luukun alareunaan. Sitten mun lähtee tuolta yläreunasta yksi talja, mikä menee tonne koiraverkon harjaterästolppaan. Ne on porattu 20 senttiä kallioon, että aivan varmasti pysyy toi tukipiste, ei tarvitse pelätä, että se irtoaa. Vähän toi mänty rupesi kallistumaan, kun rupesin kiristää, että kyllä se niin pirusta toi lukku painaa. Ja sit mulla on 3. talja, mikä on tässä luukun puolesta välistä, pitää sen, ettei se rojahda uudelleen tonne alamäkke. Ja se on kans kiittää. Ja nyt on ideoitu niin, että vuorotellen näitä kaikkein 3 kiristellään ja sitten siinä vaiheessa, kun se joku löystyy, niin pidetään huoli aina siitä, että tämä sivutalja, mikä tässä on tänne minun päin, niin se on koko ajan piukkana, niin se estää sen, ettei se kallistuma. Ja sitten toi, mikä tuolta männystä tulee, niin se pitää huolen siitä, että se pikkuhiljaa lähtee nousemaan ylöspäin. Eli nyt kun mä tästä siirryn tuonne alamäkkeen, niin mä menen tätä tarhan pitkin. On tämmönen suden kestävä tarha. Mä saan käden laitettua suoraan ylöspäin. On tää varmaan 2,20 täältä yläreunasta. Tosta nyt näkee, että se on nyt jo noussut. Nyt se on jo noussut 0,5 metriä. Mä laitan tuohon jalaan malliksi. Niin on tää aika iso. Sieltä se tulee, eli 3 piste kiinnitys taljoilla. Ja nyt katsotaan, miten tää homma lähtee luonnaamaan. Tästä se menee pikkuhiljaa nitkuttamalla. Otetaan seuraava video, kun saadaan vähän ylämäkkä sitä.